toivottu puoluekokouksesta. Siellä oli mahtavaa porukkaa, mielenkiintoisia puheenvuoroja ja öiseen aikaan tietysti rajua ryyppäämistä ja villiä seksiä, mutta siitäkin on selvitty. Tervetuloa muuten tähän BenTVn pujotteluekstraan. Puoluekokouksesta piti sanomaan vielä se, että siellä myös kuuli paljon tärkeitä asioita, kuten sen, että tiedättekö te, minkä niminen on Suomen pienin, oikein pieni, kyläkauppias? Ai ette, no se on Vesa Keskonen. En ajatellut muuten puhua enempää puoluekokousasioista kuin sen, että kun Petteri Orpo sanoi, että keskituloisten verotusta pitää keventää ja että ennen kaikkea lisätöistä menevä niin sanottu marginaalivero on tosi tiukka ja että Ruotsissa, jota aikaisemmin pidettiin verohelvettinä, keskituloinen maksaa vuodessa 2-3 tonnia vähemmän veroa kuin suomalainen, niin eikös demareitten harakka tähän tarttunut ja väitti, että Suomella ei ole varaa kokoomukseen, kun se meinaa alentaa keskituloisten palkansaajien verotusta. Mä en kyllä ymmärrä, että mikä sillä harakalla ja demareilla on näitä keskituloisia suomalaisia vastaan, siis niitä tavallisia opettajia, poliiseja, palomiehiä, lastentarhaopettajia ja muita keskituloisia suomalaisia vastaan. Ja kun demarit jossain väitti, että ei palkansaajaa kiinnosta, mikä on se siitä lisäeurosta menevä veroprosentti, vaan niitä kiinnostaa vain se lopullinen veroprosentti, niin sanon vaan, että jos harakkakin seurustelisi tavallisten suomalaisten kanssa eikä pysyisi siellä omassa punavihreässä kuplassaan, niin se huomaisi, että ihan tavallisten työtä tekevien suomalaisten mielestä usein ei kannata ryhtyä ylitöihin, ei kannata ottaa erilaista sivukeikkaa, lisäkeikkaa, koska kokevat aivan oikein, että siitä menee liikaa veroihin. Sitten väittivät, että kokoomus ei muka kerro, millä rahoitetaan. No se on demareitten juttu. Ne miljardeja lupaa sinne tänne eikä kerro, millä rahoitetaan, muuta kuin tietysti kiristää palkansaajan ja yrittäjän verotusta. Kokoomus on selvästi sanonut, että ei ole tarkoitus lähteä rapauttamaan veropohjaa, vaan esimerkiksi kulutuksen ja haittojen verotusta kiristämällä pystytään sitten taas lisätuloja saamaan. En sitäkään ymmärrä, että mikä noilla demareilla on sitä vastaan, että esimerkiksi tupakan veroa kiristettäisiin. Julkisuudesta voisi päätellä, että täällä lähinnä puhutaan ja päätetään sotesta. Todellisuus on toisenlainen. Täällä nimittäin jatkuvasti käsitellään erilaisia hallituksen esityksiä ja ennen kaikkea hyvien kokoomusministereiden hyviä esityksiä. Tänään tuossa naapurisalissa äänestettiin muun muassa lukiolain uudistamisesta. Se on ministeri Grahn-Laasosen esitys, jota tuntuu kaikki eri tahot tukevat, vaikka muutamasta yksityiskohdasta äänestettiinkin. Siinä muun muassa erityisopetusta taataan kaikille lukiolaisille tarvittaessa ja yliopistoyhteistyötä lisätään. Se on tärkeä juttu, opiskelijat pääsee kurkkaamaan sinne korkeakoulumaailman puolelle. Myös varhaiskasvatuslakia ollaan uudistamassa ja siinä ennen kaikkea lapsi asetetaan kaiken keskiöön. Samanaikaisesti sisäministeri Mykkänen järjesti tällä viikolla tärkeän seminaarin, joka liittyy Maahanmuuttoviraston toimintaan turvapaikka-asioissa. Hän on teettänyt sisäisen selvityksen, sitä koko salillinen käsitteli ja lähtökohtana ja tulevaisuutena on se, että tiettyjä korjauksia esimerkiksi tulkkauksen epäkohtiin ja ongelmiin tullaan tekemään. Tällaista kaikkea hyvää täällä tehdään muutakin kuin sen iänikuisen soten kanssa painitaan. Ei muuta, tällä pohjalla mennään. Moi moi! Hei, nyt kun on sulkemisaika, niin saaks ton raparperileivoksen puoleen hintaa? Ei. No mut meidän lähikaupassakin on semmosia tarroja lähellä sulkemisaikaa, -30, -50%, niin miksei täällä oo? Okei, mä voin tarjota sulle, ota. Ei oo totta, jees! Kiitos, nam nam, ai kun on hyvän näköinen, nam nam.